Tänään mä teen vähän erilaista videoa. Mä haluan kiittää teitä, jotka tilaa mua. Se on mulle ihan sairaan paljon, että tilaatte mua esinkin niinku ne 15 tilaa, jotka tilaa. Jotkut tuossa sanoo, että sulla on niin vähän tilaa, että mitä järkeä tuosta kiitos video. Mut mulle se on tähän alkuun ihan hyvä jo alku. Niinku, on hyvä alku jo tähän mennessä, koska ei tästä ole varmaan kuin 3 viikkoa, 2 viikkoa, kun mä otin YouTuben tekemisen. Niin on aika paljon niinku jo tullut, et en mä heti niinku kuvitte, että mä saisin niinku 100 000 tilaa niinku sen pikkupiskulaan. Et en mä sitä yritä, vaan mä oon kiitollinen myös tuosta 15 tilasta ja kiitos teille kaikille, jotka tilaa mua. Ja toivottavasti te tykkäätte mun videoista ja kiitos. Ei voi mitään muuta kuin sanoa kiitos teille. Ja on ihanaa, kun te tilaatte mua ja mä haluan sanoa, että kiitos siitä, kun mä laitoin sen ekan videon tubeen, niin siitä tuli ihan sairaasti katsomääriä, joten kiitos siitäkin. Ja joo, tää oli siis mun video. Et mä en keksinyt mitään enempää sanottavaa tähän, mutta ei se varmaan haittaa. Mutta vielä kiitos kaikille, jotka tilaamaan. Tää oli tässä tää video. Nähdään ensi videossa, joka tulee toivottavasti pian. Moi moi!